Hei kaikki. Mä oon miettinyt, että mun pitää kanssa näyttää naamani täällä Ylipapitar CEO-porukalle ja jakaa vähän tätä mun prosessia, koska mä oon hirveän huono ollut tekemään mitään sellaisia ää, täyttämisiä sinne kurssialustalle, mutta mä haluan antaa sellaiset terveiset, että tavallaan se manifestointi on kyllä lähtenyt toimimaan ja kyllä mulla aina jonkun verran se on toiminutkin, mutta sanotaan, että kun mulla on tämä White Rose-ohjelma ja tosiaan mä oon sitten sen suomentanut, niin kuin, että valkoisen ruusun voima. Ja mä oon siihen saanut nyt tehtyä sellaiset Facebook-sivut ja mä oon opetellut tekemään niin kuin tavallaan online-haastatteluja. Ja niiden kautta mulla on niin kuin sit avautunut niin kuin tämmönen, no kun tavallaan se mun White Rose-ohjelma, niin sen tarkoitus oli tällainen henkinen voimaantuminen ja mä oon käynyt läpi paljon mun omia asioita samalla, kun mä oon tavallaan sitä White Rosea niin kuin työstänyt ja että on tullut niin kuin pintaan niin kuin omiakin asioita siinä matkan varrella, yllätys. Ja muun muassa semmoinen aika voimakas kokemus justiin niin kuin mikä liittyi niin kuin mun sukukarmaan tai silleen, että mä olin kävelyllä ja mä kuulin semmoisen äänen, joka sanoi, että kato taakses. Ja tavallaan niin kuin mulle näytettiin se, että mulla niin kuin kulki tavallaan mun edesmenneet sukulaiset niin kuin letkana mun takana. Ja mä työstin sitten niin kuin tavallaan mun niin kuin isovanhempien kanssa semmoista niin kuin, tavallaan heillekin niin kuin kipeätä asiaa, mikä liittyy justiin tähän mun isään. Ja se vapautti valtavasti energiaa siis silleen, ja mä niin kuin jotenkin sain kohdattua niin kuin mun isän henkisesti, ja mun isovanhemmat niin kuin tuki siinä prosessissa. Et se oli tosi jännä kokemus, ja jotenkin mä koin, että niin kuin palaset loksahteli paikoilleen, että niin kuin justi, että kun mun äidilläkin on ollut vähän semmoista niin kuin marttyyri tai sellaista niin kuin alistumismeininkiä ja mä oon jotenkin niin kuin silleen ollut katkera siitä, että mun äiti ei ole pystynyt mua enempää tukemaan. Mutta jotenkin niin kuin mä koen, että niin kuin ne isovanhemmat tavallaan niin kuin sano niin kuin asiat oli ja niin kuin, joo, että mun koko perhe on tavallaan kärsinyt niin kuin henkisesti ja tunnetasolla niin kuin siitä skismasta, mikä meillä on ollut tavallaan. Mutta joo, että tavallaan niin kuin se justiin se kaikki omaisuus ja mun isän asema niin on aiheuttanut sen, että tavallaan niin kuin mun sisarukset, niin niiden on ollut niin kuin vaikeampi ottaa ehkä etäisyyttä samalla tavalla niin kuin siihen kuvioon kuin mulla. Mutta mikä on mielenkiintoista on myös se, että koska mun nimi on ollut Anu ennen ja kun Anu Grace on niin kuin tavallaan Anu Armo ja mä niin kuin koen, että se on myös osa sitä, niin kuin minkä takia niin kuin mä oon ajatellut sen niin, että Anulla on joku palikka tai joku avain tähän myös meidän niin kuin tavallaan tämän ää, haavan tavallaan parantamiseen niin kuin meidän suvussa ja mus itsessäni. Ja se oli jännä, kun Anu kerran sanoi yhdessä webinaarissa just sen, että hän niin kuin ajatteli sitä Luxorin temppeliä, kun mä sanoin sen White Rose Light Ascension. Ja mä rupesin katsoa niitä Luxorin temppeliin liittyviä videoita ja mulla tuli ihan valtava se energia sieltä. Ja mä niin tajusin, että se Luxorhan on just se ylösnousemustemppeli. Se on just se Serapis Bay-juttu. Ja tavallaan niin kuin 4. säde. Ja kun se valkoinen ruusuhan on se puhtauden symboli kanssa. Että tavallaan mä niin kuin koen, että mulla on niin kuin sielutasolla yhteys siihen ylösnousemusenergiaan, vaikka mulla on niin kuin paljon ollut kaikkia haasteitakin niin kuin tavallaan. Mut joo. Ja sitten on jännä, kun mulla on avautunut uusia kontakteja ja tavallaan niin kuin, yksi niistä on tämä Anita de Koteau, joka on niin kuin kanssa avannut sinne Egyptiin tavallaan sitä energiaa, kun hänellä on se egyptiläinen mies ja niin kuin,
Ja mullahan oli se kokemus, kun mä asuin Irakissa jonkun aikaa. Mulla oli se kurdimies, mä olin 7 vuotta yhdessä hänen kanssaan ja se tavallaan koko se valkoisen ruusun visio liittyi niin kuin siihen, että kun me tavattiin ja miten tavallaan meillä tuli se johdatus niin kuin olla yhdessä, niin siinä oli niin kuin tämmöisiä justiin unia ja mulle niin kuin sanottiin, että ota toi valkoinen niin kuin kukka, kun mä menin sinne tavallaan niin kuin, mä menin junalle Espooseen ja sillä matkalla mä niin kuin tapasin hänet. Ja mulla oli se valkoinen niin kuin kukka kädessä. Se ei tosin ollut ruusu, mutta semmoinen iso valkoinen kukka kuitenkin. Ja mähän niin kuin vaihdoin nimeni niin kuin tavallaan Anu Inkeri Kumpulaisesta niin kuin Artemis Mirjam Kankareeksi. Eli se Mirjam on niin kuin äiti Marjan mukaan. Ja se tavallaan niin kuin se valkoinen ruusu, niin kuin, se liittyy just siihen äiti Marjan niin kuin, tavallaan rooliin myös niin kuin semmoisena puhtauden ja ykseyden, rakkauden lähettiläänä niin kuin, myös niin kuin muslimien ja kristittyjen välillä. Mutta joo, et mulle se valkoinen ruusu on tavallaan se ykseyden symboli justiin. Ja vaikka mulla on ollut se niinku traumaattinen ero siitä mun kurdieksästä, mutta me kuitenkin niinku 7 vuotta niinku oltiin yhdessä ja mä asuin siitä ajasta niinku muutaman vuoden Irakissa, kun laskettiin yhteen ne kaikki jaksot. Niin käytännössä niin että mä kuitenkin niinku koin, että Jumala käytti mua siellä Irakissakin niin kuin tavallaan siihen työhön ja myös niin kuin samalla mä sain niin kuin työstää mun omaa karmaa, että kun mähän on muistanut just paljon menneitä elämiä ja muun muassa just sen, olin niin kuin musta maagikko Egyptissä kerran yhdessä elämässä, mutta sen lisäksi mä oon ollut niin kuin Faaraan vaimo ja mulla on näitä papitarelämiä myös niin kuin Atlantiksella ollut ja näin, että jotenkin mä aina niin kuin kaipaan sitä pyhän kokemusta ja sitä temppelienergiaa, että mä niin kuin on hukassa täällä, kun mun pitäisi elää niin kuin normaalia elämää. Mulla on tää italialainen mies ja tai puoliksi italialainen mies, joo, se on tällainen pizzasankari, niin välillä mä oon ihan silleen, että apua, niin kuin, että miten mä yhdistän tämän niin kuin tavallaan ihan ne valkoisen ruusun ja sitten niin kuin tämän mun arjen tavallaan, mutta joo, että se tosiaan niinku siihen valkoisen ruusun prosessiin niinku kuuluu se, että tietyllä tavalla käydään niitä omia haavoja läpi ja myös niinku luovutaan asioista, jotka ei enää palvele. Ja sitten siinä lopussa tulee just nämä niinku kontaktit myös näihin pyhiin niinku mestareihin. Ja esimerkiksi just niinku avaan niinku Ammaa ja Saibabaa ja niinku, tiedättekö, joo, että tavallaan kristittyssä perinteessä meillä on just äiti Maria ja tietysti Jeesus, joka on Hazrat Isa muun muassa niin kuin islamissa, että sekin on mulle niin kuin avautunut ihan uudella tasolla, kun mä oon niin kuin tavallaan tutkinut myös sitä Jeesuksen tarinaa niin kuin muiden tulkintojen näkökulmasta, muun muassa islamin näkökulmasta. Ja mähän tein graduni niin kuin tavallaan liittyen justiin muun muassa semmoisen ryhmän kuin Ahmadi-muslimien vainoihin. Ja se liittyy hyvin läheisesti just tähän Jeesus-tarinaan, koska mun mielestä sellainen, no te tiedätte varmaan monet niin kuin Taavi Kassilan, niin hän niin kuin tavallaan kirjoitti sen kirjan Nasaretin miehen salaisuus, niin siinä puhutaan just tästä, että kaikkihan ei usko siihen, että Jeesus tavallaan niin kuin kuoli ristillä, vaan että toiset on sitä mieltä, että hän niin kuin hänet tavallaan elvytettiin ja hän niin kuin pelastui siitä. Et on muun muassa olemassa semmoinen Marham al-Isa-niminen Jeesuksen voide resepti, joka on ollut noissa muun muassa Avicennan niin kuin vanhoissa lääketieteen kirjoissa. Ja se on ollut hyvin, niin kuin, siinä oli 12 ainesosaa niin kuin 12 opetuslapsen mukaan. Se sisälsi muun muassa mirhaa ja jotain näitä, olisiko frankinsensia ollut, mutta niin kuin sitä sanotaan, että sitä käytettiin niin kuin Jeesuksen noihin tavallaan niin kuin ristiinnaulitsemisen haavojen hoitoon. Ja että se ei ollut mikään balsamointiaine tai tällainen, niin. Mutta joo, niin kuin on niin valtavasti asioita, niin kuin, että mistä voisi puhua ja niin kuin, meillä on paljon Taavin kanssa ollut yhteisiä niin kuin, justiin niin kuin nimittäjiä silleen, että me ollaan niin kuin hyviä ystäviä tavallaan Taavin kanssa ja ollaan vaihdettu paljon niin kuin näitä
justiin tietoja ja lähdeviitteitä, ja nytkin hän otti yhteyttä tuossa, kysyi muutaman kirjan viitteitä, mutta joo, mä oon niinku kääntänyt sellaisen kirjan kuin Jeesus Intiassa suomeksi, mutta sitä ei ole vielä julkaistu, että se on jäänyt niinku, se on Jesus in India, ja sen kirjoittaja on semmoinen kuin Mirza Ghulam Ahmad, Qadianilainen, Mirza Ghulam Ahmad, hän on niinku tämän Ahmadi muslimi liikkeen perustaja. Ja tosiaan niin, siinä liikkeessä uskotaan just siihen, että Jeesus selviytyi sieltä ristiltä. Ja sitten on olemassa niinku tämä, esimerkiksi justiin tämä Nicholas Röri ja sitten on tämä Notovich, josta niinku Taavi kirjoittaa siinä Jeesuksen, tai Nasaretin miehen salaisuuskirjassaan. Eli tavallaan niin kuin länsimaisetkin ihmiset on tavallaan niin kuin puhunut tästä samasta teoriasta, ja siihen liittyy semmoinen legenda, kun Himiksen luostarissa löydetyt niin kuin manuskriptit, että on sanottu, että ne on ollut niin kuin Jeesuksen ajoilta, että se olisi ollut niin kuin tavallaan Jeesuksen opetusta. Mutta joo, että toinen, joka on puhunut tästä samasta asiasta, on toi Elizabeth Clare Prophet semmoisessa kirjassa kuin The Lost Years of Jesus. Ja tosiaan niin, se on semmoinen aihe, mikä mua on kiehtonut, mutta mähän halusin alun perin tehdä mun gradun niin kuin tavallaan just tästä Jeesuksen niin kuin Intian vaikutuksesta tai että siellä olosta, mutta mun ohjaaja ei niin kuin suostunut sitä ohjaamaan. Ja mä sitten tein vaan niin kuin Ahmadin muslimien vainosta. Et Pakistan on hyvin niin kuin semmoinen vahvasti sunnalainen, islamilainen valtio, ja siellä se vaino on hyvin niin kuin näkyvää ja konkreettista. Joo. Mut joo, että tosiaan niin semmoinen olo, että asiat on alkanut loksahtelee kohilleen, ja tosiaan niin uusia kontakteja tuolla Intiassa, ja on myös ollut semmoinen ajatus, että voisi mahdollisesti järjestää semmoisen online-matkan niin kuin niihin pyhiin paikkoihin Intiassa, ja sitten olisi mahdollisuus myös saada näitä tavallaan niitä erilaisia pyhiä seremonioita, että kun on niin kuin olemassa tavallaan niin kuin justiin näitä pandiitteja ja muita, jotka niin kuin tekee seremonioita tavallaan niin kuin meidän omien esteiden tavallaan niin kuin voittamiseksi, ja mulle muun muassa tehtiin viime lauantaina semmoinen seremonia, ja jotenkin mä niin kuin koen, että mulla on niin kuin auennut paljon uutta sen jälkeen, ja mä niin kuin, mulla on tullut sellaista, niin kuin, että enemmän niin kuin kokee sen, että se on mahdollista, että kun aikaisemmin on ehkä ollut silleen, niin kuin, että on niin kuin tuntenut niin kuin kipua siitä, että kun kokee, että, niin kuin, että ihmiset ei niin kuin usko muuhun, mutta sitten, niin kuin, että mä en ole itsekään ehkä täysin uskonut, että mä oon jotenkin ollut vähän semmosessa, että niin sellaisessa ihme limbossa välillä, että mä oon niin kuin pelännyt niin kuin just esimerkiksi mun niin kuin fyysisen terveyden puolesta. Mulla on ollut valtavasti semmosia niin kuin selviytymiseen liittyviä niin kuin pelkoja ja kaikkea tollasta, niin se on sitten jollain tavalla vaikuttanut niin kuin tähän mun henkiseen työhön kanssa. Et mähän asuin pitkään Helsingissä, ja mä siellä tietyllä tavalla niin kuin olin näissä justiin henkisissä piireissä, mutta sielläkin on sitten taas niitä omia kaiken näköisiä kahinoita ja konflikteja. Että tavallaan niin kuin mikään tietysti maanpäällinen ryhmä ei ole koskaan niin kuin täysin vapaa semmoisista valtataistelujutuista ja muista. Ja mä sitten otin pienen niin kuin erätauon siinä. Muutin pois Helsingistä tavallaan. Mut joo. Mut joo, että kiitos kanssakulkemisesta, ja tosiaan niin on niinku avautunut sille, mä oon sanonut universumille, Jumalalle. Mä oon sanonut, että niinku, et kun mun ei tarvi välttämättä, kun mä oon halunnut niinku pelastaa Kauhajoen, mä oon halunnut tänne tuoda asioita, mutta samaan aikaan mä oon niinku jotenkin ajatellut, että mun pitää luopua siitä fyysisestä pakosta niinku tuoda just Kauhajoelle ne asiat, että jos ei Kauhajoki ole siihen valmis, niin
That's it. Mutta toisaalta sit mä sain sellaisen sisäisen viestin, niin kuin, että kaikki mitä kauhealla tapahtuu, niin se on niin kuin, tavallaan yläkerta antoi mulle semmoisen, että se on silti yhtä. Mä voin sanoa, se on Sai Baba, joka sanoi sen mulle, mutta tavallaan niin kuin, että kaikki on yhtä. Ja kaikki nämä, kun Kauhajokikin kärsii tällaista kauheasti jakaantuneesta skitsofreenisesta tilanteesta, täällä on niin valtavasti erilaisia kristillisiä ryhmiä. Ja niillä on keskinäisiä kahinoita. No niin, se on vaan pieni niin kuin, tällainen poikkileikkaus suomalaisesta niin kuin, yhteiskunnasta. Mutta joo, että on haasteita niin kuin tässä yhteisessä niin kuin kommunikaatiossa ja olemisessa ja muuta. Niin, mutta joo, että muun muassa toi Lanello sanoi joskus, toi just Elisabeth Keller Prophetin, tämä edesmennyt mies, ylösnoussut Mark Prophet, henkiseltä nimeltä Lanello, hän sanoi niin kuin yhdessä semmoisessa kirjassa, jonka hän oli kanavoinut tuolta tavallaan tuonpuoleisesta, niin sanoi, että tällä tasolla niin kuin meidän maailmassa ei sitä ykseyttä niin kuin löydy muuta kuin kristustietoisesta mielestä. Se kristustietoisuus, eli se oivallus, se Jumaloivallus ja se ykseyden niin kuin kokeminen niin kuin ihan konkreettisesti, niin se on se avain. Niin kuin kokee ykseyttä niin kuin kaikkien suuntausten välillä. Et se ei tule niin kuin älyllisesti, mutta se tulee niin kuin sydämestä. Että kun tiedostaa tän näin, että kaikki on kuitenkin Jumalaa ja kaikki on yhtä, että tavallaan niin kuin, ettei kärsisi niin paljon siitä, mistä mä oon niin kuin joutunut tavallaan kärsimään, että kun ihmiset taistelee ja asiat taistelee, mutta silti niin kuin todellisuus on yksi. Että, joo. Ja uudet jäsenet muuten Anu Gracein ryhmään, niin semmoinen vinkki, että koska mä en ole perustanut yritystä heti, mä oon halunnut tavallaan niin, tietyllä tavalla olla niinku vielä vähän tälleen niinku, ottanut iisisti tämän niinku, tavallaan sen yrityksen perustamispuolen, niin mä sain tietää, että jos ei sitä heti hae semmoista tukirahaa sen koulutuksen alussa, että sulla on jo se yritys tai näin, niin sit sä et voi saada jotain tukijuttuja. Että tarkistakaa ne, jotka on uusia tässä Anu Gracein ohjelmassa. Mut joo, kiitos kaikille, jotka jakso kuunnella loppuun asti ja siunaus.